Mites tässä nyt on näin rajusti sitten päässyt käymään, että mä oonkin tosiaan täällä, enkä ulkomailla harjoitusleirillä? Tiedättekö mikä on huono puoli tämmöisessä Alppimäessä? Täällä ollaan taas Urhean Alppimäessä. Tervetuloa vlogiin. Mulla on aika perinteinen se, että kova treenijakso alkaa nopeuspäivällä. Mä tosiaan vedän 60 metrisiä, niin kuin vedin tänäänkin. Toi treeni on semmoinen tietynlainen palautumisen mittari, että onko tästä nyt hyvä aloittaa se kova treenijakso. Ja no, sitten kun on tullut niitä päiviä, missä se tosiaan ei olekaan kulkenut silleen oikein hyviä, että tavallaan on vähän huono fiilis ja vauhdit ei ole ollut ihan sitä, mitä halutaan ja näin, niin sitten se on itselle silleen aina kova paikka. Täällä nyt please sano coach, että tästä ei nyt päästäkään aloittamaan sitä kovaa treenijaksoa. Kyllä se sitten monesti ollaan tehty nimenomaan silleen, että siinä sitten ollaan otettu muutama päivä vielä lisää, että saisi vähän vielä enemmän palautusta sitten ennen kuin aletaan treenaamaan sitten kovaa. Tänään oli kyllä oikein hyvän tuntuiset noi vedot, että tästä ei nimenomaan semmonen fiilis, että nyt on hyvä aloittaa kova treenijakso. Että joo, nyt sitten pitäis jaksaa mennä suihkuun. Mä oon tässä jo hetken aikaa istuskellut tässä kämpän lattialla. Huomenna onkin mielenkiintoinen päivä, kun sovittiin yhden hierojan kanssa silleen, että mä käyn ottamassa pienen käsittelyn mun takareille huomenna ja kysyin, että mikä on myöhäisin aika huomenna, mikä sillä on vapaana, ja se sanoi, että kello 17. Ja mulla on huomenna tupla-VK-päivä, eli mun pitää saada tupla-VK-päivä pakettiin ennen kello 17, mikä on silleen, no yleensä mä olisin aloittamassa ehkä kello 17 tai 17.30 sen toisen treenin, ja nyt se pitää olla jo niin kuin lopetettuna ja sen jälkeen syötynä ja sitten siirrytty sinne hierontapaikkaa ennen sitä, niin ei se sinänsä tarkoita mitään muuta kuin, että pitää vaan herätä huomenna riittävän aikaisin silleen, että kerkee saamaan treenipäivän pakettiin sitten ennen sitä 5. Kilometriä alkuverkkaa ja nyt sitten ohjelmassa olisi 8 kertaa 3 minuuttia VK:lla. Pikkusen kohdalla laktaatti silleen, että olisi voinut olla aavistuksen matalampi kyllä. Hirveän kuuma tuli. Ihan älytön hiki. Se teki itsessään jo olo vähän silleen tukalaksi, mikä niinku ehkä osaltaan silleen pikkusen ehkä vaikeutti sitä sen fiiliksen tuntemista silleen, että pysyykö siinä autolla VK:lla. No niin, johon se on lounasaika, kun kello on 9.15. Tuttu setti luvassa 2 kertaa 10 kertaa 400 metriä. 45 sekunnin palautus, 3 minuutin sarjapalautus ja vauhti mahdollisimman kovaa silleen, että se pysyisi kuitenkin vielä
VK:lla. Pitääkö aina koittaa muistuttaa itselle se, että se on tärkein se fiilis sille. Silloin jos se on vähän lähtenyt karkaamaan, niin kyllä mä oon siinä fiiliksessä myös tuntenut sille, että mä vähän pusken sitä vauhtia. Tää on kyllä semmonen treeni, että tässä ei yhtään saa lähteä puskemaan, että ei muuta kuin hommiin. Onnistunut treeni, mutta on ollut niin kuin helpompiakin fiiliksiä. On tätä tullut paljon väsyneempiäkin settejä tätä treeniä tehty, että toi 4.1 on aika niin kuin hyvä lakti tohon loppuun. Varsinkin toi vauhti oli silleen, että siinä mentiin jo niin kuin 6-8 puolen noissa vedoissa. No, miten tässä nyt on näin rajusti sitten päässyt käymään, että mä oonkin tosiaan täällä, enkä ulkomailla harjoitusleirillä, kun mun alkuperäinen suunnitelma oli kyllä, että mä nimenomaan tähän aikaan olisin ulkomailla leireilemässä, niin kuin moni muukin yleisurheilija tällä hetkellä on. Ja siis silloin kun me oltiin Etelä-Afrikassa, niin me ruvettiin silloin tammikuussa sen leiriporukan kanssa suunnittelemaan näitä kevään kuvioita. Ja itekin silloin kerkesin jo aika paljon innostumaan siitä ideasta, mikä silloin tuli, että lähettäisikin tässä keväällä Ranskaan Font-Romeux'n leirille. Ja no, siellä ne kaikki muut siitä leiripurukasta tällä hetkellä ovatkin, mutta itse mä jäin tänne, koska mulle ei siinä heti tullut mieleen, mutta sitten ennen kuin sitä matkaa sinne varasin, niin rupesin kuitenkin miettimään, että mikähän mahtaa olla siitepölytilanne tuohon aikaan Etelä-Euroopassa. Kun mulla tosiaan on siis koivuallergia, se on vähän semmonen jokavuotinen riesa silleen, että joinain vuosina se haittaa vähän enemmän, joinain vuosina se haittaa vähemmän, mutta esimerkiksi viime vuosi oli tosi paha koivun siitepölyn suhteen, niin senkin takia halusin tämän asian varmistaa. Mä rupesin sitä selvittelemään silleen, että mä laitoin ihan Ranskan siitepölytiedotukselle viestiä, selitin tämän mun tilanteen ja kysyin, että minkälaista siitepölytilannetta he ennustaa nyt sitten tuohon huhtikuulle. Ja kyllä se vastaus vaan oli semmonen, että mä en sitten halunnut lähteä kokeilemaan sinne Ranskaan, että onko se hyvä vai eikö se ole hyvä. Toinen vaihtoehto, mikä tuli mieleen siinä heti, että olisin lähtenyt tässä keväällä uudestaan Etelä-Afrikkaan, mutta sitten kun ei ollut semmoista niin selkeää ryhmääkään, minkä kanssa menisi sinne Etelä-Afrikkaan, niin sekä ei tuntunut niin semmoiselta järkevältä ratkaisulta, niin sitten kaikkein selkein ratkaisu tuntui siltä, että mä jäisin vaan Suomeen ja tuun tänne Urheaan sitten Alppimajaleirille. Elikkä ainoat alppimaisemat, mitä mä tuun tässä keväällä nyt näkemään, on tuolla treenihuoneen seinällä, mutta hyvän leirin täällä pystyy varmasti silti tekemään. Toissapäivänä oli psyykkisen valmennuksen tapaaminen. Saatiin sovittua ihan tonne Urheaan silleen Annen kanssa tapaaminen. Ja psyykkisessä valmennuksessa voin kyllä sanoa silleen, että suosittelen kyllä kovasti jokaiselle urheilijalle, että urheilusta tulee niin helposti keskittyy pelkästään siihen fyysiseen puoleen ja sitten se psyykkisen puolen harjoittelu jää niin kuin oikeastaan olemattomaksi. Että kyllä se itsellekin se on monesti aina kun meillä on tapaaminen sovittuna, niin siinä on vähän silleen, että onko mulla tässä nyt oikein mitään puhuttavaa. Ja ei mulla silleen varsinaisesti just missään kohti nimenomaan ollutkaan silleen, että mulla olisi joku niin kuin tosi akuutti joku tämmönen huoli tai ongelma siinä, jota nyt pitäisi lähteä ratkaisemaan. Mutta sitten kun siinä keskustellaan, niin siinä pääsee itsekin sitten purkamaan niitä mietteitä, mitä siinä hetkessä on mielessä. Ja päästään löytämään sitten erilaisia työkaluja, mitä pystyy sitten käyttämään tässä urheilussa. Ja tänään olisi sama kova treeni, mikä oli edellisessäkin vlogissa, eli minkä mä tein 400 siellä Palokan kentällä. Niin nyt ollaan sitten täällä Pirkkolassa ja tosiaan 10 plus 4 kertaa 400 metriä.
kokonaisuudella tuli ihan semmonen ehjä setti, mutta kulku oli tänään vaan huono. Siitä ei niinku pääse mihinkään, että oli jotenkin, siis alkuverkka tuntui ihan hyvältä vielä, mutta oikeastaan heti ensimmäistä vedosta asti niin tuntui, että vitsi, tänään ei ole kyllä mikään ihan paras päivä. Että oli jotenkin raskaan tuntunen meno tänään, että siitä toisaalta sitten on iloinen, että pystyi kuitenkin niinku toteuttamaan sen treenin silleen, että se pysyi kuitenkin silleen hallinnassa ja näin. Se ei vaan ollut hirveän kivaa tänään se treenin tekeminen. Mä sain tähän leirille tämmösen käsimittarin, mikä siis näyttää happiprosenttia. Tää on mulla siis lähinnä sen takia, että mä pystyn vertaamaan sitten tohon huonemittariin, että näyttääkö se about samaa lukemaa, ja hyvinhän se on kyllä siis näyttänyt, mutta tässä on ollut ihan mielenkiintoinen se, että mä oon aina luullut, että se hypoksia rajoittuu ihan pelkästään tähän huoneeseen. Heti kun mä kuulen tästä ovesta, niin sit ollaan jo ihan normaalissa happitasoissa. Mutta mä menin tämän käsimittarin kanssa sitten tänne eteiseen, ja tästä sitten huomaankin sen, että happitaso kyllä nousee selkeästi, kuitenkin ei nouse 18% paljon ylemmäs. Eli se vastaa semmoista 1000-1200 metriä korkeudessa. Koska sitten tosiaan jos mennään pihalle tästä ulko-ovesta, niin sit se nousee tosi nopeasti sinne 20, mikä on siis merenpinnan taso. Joo. Tätä tää nyt sitten on. Toinen vaihtoehto olisi ollut se, että mä olisin siellä Ranskassa kuvaamassa vuoria, mutta nyt mä teen sitten. Neljänkilsa alkuverkka ja nyt sitten tuodaan hommiin, eli 5 minuutin pätkiä. Ja kun on 6 vetoa, niin pitää keskittyä silleen, että pari ekaa pitää niin vähän tunnustaa sitä vauhtia silleen, että ei niin tarkkaan pitäisi ihan kovaa, koska mulle tästä tulee kyllä pitkä treeni. Suosittelen kyllä katsomaan leffan Project Hail Mary, vai mikä se oli suomeksi, projekti Ave Maria. Että oli tosi hyvä leffa. Vähän mietin silleen, että annanko Letterboxdissa, onko se 4,5 tähteä vai olisiko jopa se täydet 5 tähteä. En ole vielä ihan päättänyt, mutta joka tapauksessa oli tosi hyvä leffa. Ja mulle tosiaan toi leffassa käyminen on sitä palautumisen maksimoimista, koska mä tarkistin vielä, mulla on ennenkin käynyt tolleen, miten kävi eilenkin. Ouran datasta näki silleen, että se ehdotti mulle siinä leffan aikana, että mä olisin ottanut vajaan puolen tunnin päiväunet. Vaikka siis todellakaan mä en oo siinä nukkunut, mutta jotenkin se on vaan siinä, kun uppoutuu siihen leffaan, niin siinä sitten kroppa rauhoittuu sitten jotenkin niin hyvin. Jos on katsonut aiemminkin mun vlogijaksoja täältä Helsingin leiriltä, niin saattaa tunnistaa paikan silleen, että tietää, että tänään on ohjelmassa 200 metrin ylämäkkiä, eli 20 kertaa 200 metriä. Tiedättekö mikä on huono puoli tämmöisessä alppimajassa? Varsinkin tämmöisessä yksiömaallisessa, että tuossa on toi keittiö tässä samassa tilassa kuin missä nukutaan ja eletään. Se on se, että kun täällä on vähän semmonen hidas tää ilmanvaihto tässä huoneessa, just sen takia kun tähän huoneeseen tehdään sellainen vähähappinen ilma, niin sitten ilma vähän niin kuin poistuukin täältä sitten silleen hitaammin. Ja se tulee ilmi siinä, kun tuossa keittiössä sitten kokkailee jotain. Ja nytkin mä tein iltapalaksi silleen, että mä vähän paistoin siinä leivän päälle sitten kananmunaa. Ja se ehkä ihan ton verran palo se kananmuna siinä pannulla ja kokkauskärryt, niin ne tänne kyllä jää leijailemaan sitten pitkäksi aikaa. Et eilenkin kun mä tein kanakastiketta, niin seuraavan päivän aamupäivänä mä tuun treenistä ja täällä vieläkin tuoksuu se kana. Se on vähän nihkeä tässä nyt ruveta tässäkin niinku nukkumaan, kun tuntuu, että vähän tämmönen kärry täällä ilmassa vielä.
Ja taas mennään. Se olisi ekaksi tonneja silleen MK-teholla muutama kappale ja siihen päälle sitten 200 metrisiä. Se oli vasta toissa päivänä, kun mä tein sen 200 metrin ylämäkitreenin, niin se tarkoituksellakin halutaan näihin tehotreeneihin vähän tämmöistä tihentymää tähän, niin siinä vaan saattaa olla haasteena se, että miten on palautunut sitten siitä mäkitreenistä, mutta ainakin verkan perusteella on semmonen hyvä voimainen fiilis, että lähdetään katsoa miltä se nyt tänään sitten tuntuu. Semmonen kombo, että rupesi vähän hapot kertymään, kun oli 26-sekkainen ja 90 sekunnin palautuksella. Mutta tuossa tunnelissahan on kiva vetää, kun seinät niin lähellä sinne, niin tuntuu, että menee hirveätä kyytiä, kun juoksee tuossa niinku ihan seinän vierusta. Oh my god, Topi right down. Päästiin yhteisvenkille. No kyllä häkkää. Saarijärvi voivottaa urheilun paikkoja, että Saarijärven vahvistukset vaan niinku kasvaa tällä hetkellä. Mutta sunnuntaina molemmat lähtee tänne, sitten pitää joku tuoda tänne vielä uudestaan. Mä oon kyllä vähän lyhyemmällä ajalla. Sä oot ollut täällä varmaan jo vähän. No joo, 3,5 viikkoa alkaa täyttämään, mutta ei sitä tarvitse miettiä nyt sitten. Mulle riittää tää 5 päivää. Leirin viimeisenä tehopäivänä mä tein vielä WK-päivän ja tää oli kyllä siis siinä mielessä erilainen leiri, kun jos näitä mun videoita on aiemminkin kattonut, niin sä huomaa sen, että tämmösen monta viikkoa kestävän leirin loppua kohden, niin siinä alkaa fiilis pikkusen väsymään ja ne viimeiset tehotreenit on just semmosia, että niistä koittaa vähän vaan selvitä läpi, mutta tällä leirillä, jos jossain kohti oli väsynyt, niin se oli oikeastaan siinä leirin ihan alussa ja siitä eteenpäin sitten on koko ajan vaan fiilis vaan parantunut ja nytkin siis noin viimeiset VK-nelkot, mitä mä vedin, niin on siis ihan parhaat VK-nelkot, mitä mä oon koskaan vetänyt. Että yhtään ei ole nyt semmonen fiilis silleen, että onneksi tää leiri loppuu, vaan tosi semmonen hyvävoimainen fiilis. Tästä nyt tosi hyvä lähteä noihin viimeistelytreeneihin ennen kisakautta. Ja se kisakaus nyt sitten alkaa seuraavassa vlogissa, eli paina tykkäys, tilaa kanava ja nähdään siellä kisakaudella. Kippari kuittaa.